Näin pyhä voimasi, Herra, anna. Nyt me laulamme yhteislaulun, erittäin tutun laulun, Golgatalle saavuin synteineni. Ja tämän laulun aikana keräämme tämmöisen rakkauden rahalahjan Jumalan valtakunnan työn hyväksi. Oli varmasti ennenkin tämän sanonut, mutta sanon nyt sen jälleen kerran, koska se oli hyvin lähellä sydäntäni 2005, kun olin erittäin vakavasti sairas ja sängyssä makasin kotona ja odottelin leikkausta, niin siinä kovien kipujen keskellä niin olin varmis uhraamaan oman käteni ja serrata vaikka käsi pois, kun otat kivun pois. Mutta tiedätte, ystävät, minulta alkoi siinä vaiheessa soimaan laulun Golgatalle saavuin synteineni. Kuinka kipuja ja kärsimysten mies, mitä hän oli minun puolestani vielä enemmän kärsinyt, mitä minä siinä odottelin, olin sairas vuoteella. Ja tämä laulu on erittäin rakas minulle. Lauletaan se yhdessä. Kaksi on hengellisessä laulukirjassa. Joo, aloittaa.